Lukuisten eri lähteiden mukaan ihan lähipäiville on ennakoitu Venäjän uutta suurhyökkäystä Itä-Ukrainaan Donbassin alueelle tarkemmin ottaen. Ja eilen levisi vahvistamattomia huhuja, että Mariupolin lähistöllä olisi käytetty kemiallisia aseita. Ja näistä aiheista vieraana Antti Paronen Maanpuolustuskorkeakoulusta. Tervetuloa. Kiitos oikein paljon. Jos nyt ajatellaan ensinnäkin yleistä kokonaiskuvaa tästä ennakoidusta Venäjän uudesta suurhyökkäyksestä, niin Ukrainan sisäministeriöstä on jo todettu, että itse asiassa he laskevat tämän hyökkäyksen jo alkaneen. Ja esimerkiksi amerikkalainen media, että CNN on todennut, että tämmöinen valtava iso kolonna venäläinen sotilasajoneuvo on saattu, on matkalla Venäjän puolella hyvin lähellä Ukrainan rajaa. Niin mikä on tämän hetken tilannearvio? Todellakin tähän on siis jatkunut jo tuosta hieman ennen aprillipäivää tämä joukkojen keskittäminen sekä tuolta pohjoiselta alueelta, Kiovan pohjoispuolelta, että sitten noita koillisilta alueelta joukot pois vetäen. Ja tämä samainen joukko lisäys sitten, mikä on täydennetty, huollettu, niin alkanut näkyä pikkuhiljaa tässä nyt viimeisen reilun viikon aikana, ehkä kahden viikon aikana, niin tuolla Itä-Ukrainan alueella. Että kaikki merkit puhuvat kyllä kieltämättä sen puolesta, että tällainen laajempi, ehkä suurhyökkäyksenä hyvin kuvattu kokonaisuus tai operaatio olisi alkamassa. Se, että ukrainalaiset näkevät, että tällainen hyökkäys olisi alkanut, niin saattaa viitata siihen, että joukot todella tekevät tällaisia tiedusteluja, tulenkäyttötyyppisiä hyökkäyksiä, selvittäen sitä puolustajaryhmitystä paraikaa. Tässä on jonkin verran samanlaisuuksia, kun oli silloin aikanaan helmimaaliskuun taitteessa, kun Venäjä lähti pohjoisesta lähestymään Kiovaa. Silloin nyt voidaan todeta Venäjän taktiikka Kiovan valtaamisen suhteen. Se ei onnistunut alkuunkaan. Onko tässä nyt merkkejä siitä, että taktiikka täällä Donbassin alueella tällä kertaa olisi jotenkin toisenlainen? No kieltämättä on. Eli tuo hyökkäys, kun lähti liikkeelle, niin me nähdimme hyökkäyskiiloja ympäri Ukrainaa pohjoisessa, Harkoman suunnalla, Krimiltä pohjoiseen ja tietysti sitten täällä myös sen niin kutsutulla separatistialueella. Nyt tilanne on hieman toinen. Nyt pääoperaatioalue on todellakin tuolla separatistialueelta käytännössä länteen, Harkovasta Kaakkoon. Koko operaatio on keskitetty yhden johdon alle ja venäläiset ovat palaamassa niihin sellaisiin hyviksi kokemiinsa periaatteisiin sodataidollisesti. No jos ajatellaan tilannetta sitten puolustuksen kannalta, minkälainen hyökkäys tänne Itä-Ukrainaan näille mainitulle alueelle olisi tuhoisa, lamauttava niin, että Venäjä onnistuisi saamaan uusia alueita haltuunsa? No mikäli Venäjä palaa niihin sellaisiin lähestulkoon doktrinaarisiin oppeihinsa, siis siihen, että tulta käytetään paljon, joukkoja massoitetaan alueelle paljon, niin luonnollisesti varmaan tällaisia läpimurtoja nähtäisiin tuollaisen hyökkäyksen aikana, mikäli noita joukkoja todella käytettäisiin niin kuin venäläiset niitä itse ovat dokumentoineet jo vuosikymmeniä käytettävän. No lyhyesti vielä tästä ennakoidusta suurhyökkäyksistä. Miksi tämä on Venäjälle tärkeää? Mitkä ovat ne tärkeät strategiset asiat, joita se tavoittelee? Nämä ovat vähimmäistavoitteita, joita Venäjä käytännössä poliittisesti tästä ikään kuin kasvonsa säilyttäen vetäytyvää, tai voisi ylipäätäänkään vetäytyä. Ensimmäinen niistä on tietysti tuo maayhteys Krimille, jota turvataan tällä operaatiolla, ja sitten sillä otetaan vähintäänkin jonkunlainen tällainen puskurivyöhyke Venäjän ja Ukrainan välille sitten voimaan. Tästä muuten verraten epäonnistuneesta operaatiosta. Sitten keskustelua kemiallisista aseista. Presidentti Zelenski hän on usean otteeseen varoittanut viimeksi viime viikon lopulla siitä, että on merkkejä, että Venäjä alkaisi käyttää kemiallisia aseita. Ja tosiaan eilen vahvistamattomia tietoja tuli, että nimenomaan Mariupolin rantakaupungin alueella olisi kenties jo käytetty. Yhdysvallat ja Britannia ainakin osaltaan kuumeisesti näitä tietoja yrittävät vahventaa. Näyttääkö siltä, että kemiallisia aseita Venäjä käyttää? No todellakin tiedothan ovat täysin varmentamattomia, mutta jos jonkunlaista logiikkaa tällaisten viitteiden tai väitteiden taakse yrittäisi etsiä, niin Mariupolin saarostus ja taistelu siellä on käytännössä sellainen tilanne, missä Venäjä on tottunut näkemään ja ehkä jopa ymmärtää, miten kemiallisia aseita käytetään ja oppinsa on kerännyt tuolta Syyriasta käytännössä tässä nyt 2010-luvun puolella. Eli semmoisia tiettyjä merkkejä ja tietotaitoja Venäjällä on, että nyt saattaisi olla paikka käyttää. No käytännössä ymmärretään, että missä vaiheessa tuollaista aseistusta pitäisi käyttää, jos sitä pitäisi käyttää, tai että miten sitä voitaisiin sitten päästä ikään kuin koira veräjästä noiden käyttöjen osalta. No vielä kemiallisista aseista. Onko minkäänlaista valistunutta arviota, analyysiä siitä, että minkälaisia kemiallisia aseita Venäjä ehkä käyttäisi? No mikäli oireet tuolla ihmisillä viittaavat tällaisiin hengitystieoireisiin ja vertaamme käsitystä siitä, että mitä Syyriassa on käytetty, niin puhuttaisiin joko hermokaasuista, kloorikaasusta, jostain muusta tällaisesta vastaavasta. No sitten vielä Mariupolista hieman toisesta vinkkelistä. Kaupungin pormestari on todennut tässä nyt alkaneen viikon aikana, että vähintään yli 10 000 siviiliuhria on jo
ukrainalaisten puolella, mahdollisesti jopa yli 20 000. Ja nyt kun saadaan tämä grafiikka tähän, niin tämä näyttää aika hyvin sen, että miten ahtaalla kaupungin puolustus on. Eli kaikki punaisella merkityt alueet tässä Mariupolissa sen ympäristössä ovat käytännössä Venäjän hallussa. Ja sitten valistuneen arvio on se, että nämä pienet kaistaleet täällä ovat Ukrainan hallussa. Niin puhuuko tämä nyt sen puolesta, että lähiaikoina Venäjä ottaa Mariupolin haltuun? Tätä Mariupolin kaatumistahan on ennustettu jo useita viikkoja, arvioiden aina päivä kerrallaan, että se kaatuu ihan pian päivissä. Ja yllättävän pitkään tämä taistelu onkin kestänyt. Nyt keskeinen tässä tämänkin grafiikan näyttämällä tavalla se sellainen eräänlainen niin kuin lopun alku on se, että nämä puolustajan joukot ovat eristetty toisistaan. Venäläiset joukot ovat edenneet tuonne Mariupolin satama-alueelle. Ja käytännössä... Eli tarkoitan, anteeksi, että tässä keskellä on kaistalla, jolla on katkaistu Ukraina? Joo, mitä ilmeisimmin avoimet lähteet kertoo tai avoimista lähteistä kerättävä tieto kertoo tällaisesta. Ja nyt todellakin niin kuin puolustaja on nyt joutunut eroon toisistaan. Ja ilmeisesti myös ampumatarvikkeensa ovat vähenemässä kiivoista. Eli tämänhetkisesti tietojen valossa se, että Mariupoli ja ukrainalaiset onnistuivat pitämään hallussa, niin vaatii jonkun yllättävän uuden ison käänteen. No kieltämättä, ja Ukrainalla ei tällä hetkellä ole taistelusta irti olevia sellaisia joukkoja, joilla tuo Mariupolin kaupunki ja sen saarrostus voitaisiin vapauttaa niin hyvineen kuin se sitä tarvitsisi. No lopuksi vielä yksi kysymys liittyen Venäjän miinoituksiin, jälkensä jättämiin räjähteisiin. No, Ukrainan presidentti Zelenskin propagandaa tai ei, niin hän on todennut, että 10 000, eli peräti 100 000 miinoja poistuneet venäläisjoukot ovat jättäneet jälkeensä, eli siis vallattuihin taloihin, kaduille, pelloille, valtavaa tuhoa luvassa lähiaikoina, lähivuosina. Onko tällä joku tietty funktio, että näin toimitaan Venäjän operaatiossa, vai voiko tässä olla kysymys jonkinlaisesta kontrolloimattomasta sotajoukkojen toiminnasta? Tokihan siinä voi olla tuosta jälkimmäisestäkin kysymys, mutta samalla kun jätetään jälkeensä tällaisia räjähtämättömiä ampumatarvikkeita, ansoja, miinoja, niin se sitoo puolustajaa ja merkittäviä puolustajaresursseja myös sitten raivaamaan noita alueita ennen kuin niitä voidaan sitten paikallisväestölle takaisin luovuttaa. Eli tälläkin tavalla pyritään sitomaan noita puolustajajoukkoja pois täältä päätaistelualueelta Itä-Ukrainasta. Liittyen kokonaiskuvaan, mutta ennen kaikkea vielä esimerkiksi Mariupolin tai Donbassin Itä-Ukrainan tilanteeseen. Viimeinen kysymys koskee sääennustetta, joka lupaa sinne alueelle rankkoja sateita seuraavan 3 päivän ajaksi. Niin voiko tällä olla merkittävä vaikutus? No toki tietysti, mikäli joukkoja ei pystytä keskittämään tai käytännössä pääteitä ei pystytä käyttämään, niin kyllä se kieltämättä ainakin hetkellisesti saattaa panssaroitujen joukkojenkin liikettä tuolla teidän ulkopuolella hidastaa. Kiitos jälleen vierailusta ja näistä arvioista. Kiitos.